Silloin syksyä, kun lähdettiin tätä raamia sopimaan, niin oli erittäin yllättävää, että EK tuli mukaan, kun te olitte sanonut, että vielä kuukautta aikaisemmin, että kolmikantaan ei enää lähdetä. Ja otan nyt tässä Hesarin Helsingin Sanomien esittämän kritiikin. Siellä arveltiin perjantaina, että EK:ssa pestää nyt jälkipyykkiä, että kun te lähditte sitten neuvotteluihin kokemattomana työmarkkinamiehenä ja syrjäytitte työmarkkinoita Eeva-Liisa Inkeroisen, että miten siellä kuulukkaan tämä sanonta, että demarit veivät teitä neuvotteluissa kuin litran mittaa? Joo, kyllä me tietysti tunnistimme tilanteen kovin toisenlaiseksi. Tämä koko prosessi on aika pitkä taustaprosessi oli tässä, joka... Menestyittekö mielestäni neuvottelussa yhteydessä kuin mitä menestyttiin tavattoman hyvin. Tässä oli kysymys siitä, että jo vuosi sitten tehtiin työllisyyden ja talouskasvun ohjelmaa, joka jatkuu nyt sitten tässä prosessissa. Me ollaan hyvin tyytyväisiä tähän lopputulokseen. Se vastaa EK-tavoitteita. Ja ei tuo kuvaus, mihinkä viittaatte, niin ollut ei lähellekään sitä, jollain tavalla me koimme tämän tilanteen. Ja jos me katsotaan, että mitä tämä kaiken kaikkiaan tämä sopimus sisältää, niin kyllä siellä on ihan ne keskeiset elementit mukana, mitä me ollaan haluttu saada siihen mukaan. Mä voin neuvottelukumppania sanoa, että kyllä he osasivat puolensa pitää. Selvä. Kiitos molemmille herroille haastattelusta.